menen kyllä tänään tallille. Apua, meinasin kaatuu nää tikkaat alas. No mitä nyt, pikku haueliini? Mitä? Äitihän on hereillä. Se makaa puoliksi lattialla ja puoliksi sohvalla. Mene vaikka äitin luo. Mä lähden nyt tallille. Mä otan nyt sisku tulee jossain kohti. Sisko on jättänyt kaikki sun petivaatteet tohon. Minne mä voisin mennä? Hei Roosa, tuu käymään täällä. Sanatkin menee näköjään tänään sekaisin. Joo, mä tuun. Sä voisit viedä vaikka hepat pihalle, jos sulla ei mitään muuta tekemistä. Joo, vaikka. Joo, vieks mä kaikki, joilla on tarha? Joo, vie kaikki, joilla on tarha. No, oot sit varovainen sen Felixin kanssa. Se on välillä temppuilija. Joo, on. Mä käyn hakee ylhäältä riimun, niin mä rupeen sit viemään. Joo, no, hyvä. Felix, ei! Moi, voit sä hengaa munkaan? Joo, vaikka. Sori, kun tää oli tosi lyhyt video, mutta saattaa tulla vielä jatkossakin videota, jos jaksaa tehdä. Koska ei kukaan melkein katso näitä, paitsi 2 vuodessa on joku 34 katsojaa. Niin, muti tehdä näitä videoita. Mut joo, toivottavasti te tykkäätte ees vähäsen. No, oli sitten moi moi! Moi moi!